Moikka! Hei, kutsun sinut tämän videon kautta osallistumaan elämää mullistavalle kurssille Tampereen Vapaakirkkoseurakuntaan, joka tottelee nimeä Ratkaisukeskeiset työkalut auttamiseen ja joka toteutuu 31.3.–4.4. Ja mun nimi on Harri Kankare, mä oon Vapaakirkon pastori, toiselta ammatilta psykoterapeutti, työnohjaaja, valmentaja. Mä oon siellä yhtenä coachina ja opettajana ja mun lisäksi on Elina Mononen, joka on lääkäri ja erikoistumassa yleislääketieteeseen. Me ollaan vastaamassa tärkeisiin kysymyksiin ja ennen kaikkea me ollaan näyttämässä malleja, antamassa työkaluja, miten sä voit auttaa sun lähimmäistä siten, että sun oma hyvinvointi myöskin säilyy. No kenelle tämä kurssi soveltuu? Tämä olisi mun mielestä ihan välttämätön kaikille pastoreille, kaikille hengellisille työntekijöille, vastuullisille. Mutta oikeastaan voin todeta, että tämä kurssi soveltuu ihan kaikille. Ja jos sä oot kiinnostunut auttamisesta ja sä miettisit, että voi että tarvitsisi lisää työkaluja, niin tämä on sun paikka. Mitä tällä kurssilla sitten käydään läpi, niin aikamoinen kirjo erilaisia asioita, mutta siten, että vaikka sä et olisi koskaan ennen kuullut siihen, niin käytetään aikaa niiden avaamiseen, perusteluihin ja sitten syvennetään. Syvennetään siis ratkaisukeskeisyyttä, ideologiaa, neurobiologiaa ja sen työkaluja. Sitten käydään läpi vähän traumoja, traumainformatiivisuutta ja miten autetaan ihmisiä, joilla esimerkiksi on posttraumaattisia stressioireita. Vähän hienoja käsitteitä, mutta me avataan ne tosi kivasti sitten sulle. Sitten me ihan katsotaan vähän sitä, mikä meitä jokaista voi kohdata tässä elämässä, masennus tai äärimmilleen vietynä itsetuhoisuus ja miten me voidaan auttaa näitä ihmisiä. Mutta tämän kaiken keskellä sitten me myöskin katsotaan vahvuuksia ja katsotaan ilon teologiaa ja sitä, mikä synnyttää meille voimavaroja meidän elämässä. Tämän lisäksi tänne kurssille tulee ihan oikeita live-asiakkaita, eli tämmöistä asiarypästä ei voi sillä tavalla, tiedättekö, että vain kalvosulkeisina käydään läpi, vaan me hoidetaan oikeasti oikeassa elämän tarpeissa ja hädässä olevia ihmisiä ja me tehdään sitten se, että minä ja Elina ollaan siinä vahvasti mukana, mutta sitten sä saat myöskin harjoitella ihmisten auttamista näillä ratkaisukeskeisillä menetelmillä. Ja tämän videon loppuun näet pari ikään kuin todistusta meidän asiakkaista, miten he on kokenut käynnin näillä kursseilla jo monien vuosien aikana. Hei, mun viesti tähän loppuun on se, että tuu mukaan. Mä uskon, että sä yllätyt positiivisesti. Toivottavasti nähdään siellä Tampereen Vapaakirkkoseurakunnassa. Mä toivotan sulle mahtavaa elämää ja se on moikat!